La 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 la. Mistäköhän minä löydän sen? Ai minkä minun piti kirjoittaa? Muistihäiriötä. Ai jaa, tässähän nämä kupit ovat. Oi minua. Mennään nyt hakemaan se teekannu. Missä se ylhäällä tuolla se on? Ärsyttävää, kun se on niin ylhäällä. Minulta menee hermot, mutta milles minulta menee hermotkaan? No, ei se mitään, mutta minä en tiedä, millä minulla olisi hermot, mutta tärkeintä on se, että saa sen sieltä. Mikä on? Nyt vasta missä mun pitää hermot. Että mä en löydä sitä. Ah, tossa onkin. Näin. Ja sitten laitetaan se tuohon. Hei, kummin päivän laitan sen? Eiku noin. Pitäisikö käydä nukkumaan? Ei, en voi käydä nukkumaan. Vieras tulee kohta. Nyt täysille! Miten kovaa tämä menee? Voisin parkkeerata tähän. Oi, tuossa se ovi on. Ai, sieltähän tuleekin. Tuletko? Sisään! Oi, lukossa. Ai niin, tietysti. Onko mitä hölmö? Hölmö. No, päivää. Hyvää päivää vai onko ilta? Siltä väliltä. Voi kiitos, kun kutsuit minut näille ihanille teekutsuille. Mitä ihanaa teitä? No. Haluatko lisää? Voi minä edes vielä maistua, että se on niin ihanaa. Voi miten ihanaa. Hyvä, että pidät siitä. Minä en muuten muista, mitä teitä tämä olikaan. Ei kun siinä maistuu varmaan karkki. Ei kun sitruuna, ei kun peruuna. Makuaistini ovat hieman huonot. Niin varmasti. Missäs vaari on? Hän taisi mennä huvipuistoon. Voi, miten sattuma. Minunkin mieheni meni juuri huvipuistoon. Pyhä, paha, paha. Hyi, pahaa. Eiku miltä tämä maistuikaan? Hyvä, hyvä, hyvä. Tässä puuttuu jotakin. Ahaa, minulla ei ollut kupissani mitään. Oli varmaan tosi hyvää teetä, mutta minun täytyy nyt mennä. Hei hei! Ja nähdään pian ja joskus voin pidä sinut teekutsulle. Apua! Voin laittaa turvavyöt, niin on muistihäiriöitä. Noin.